No niin, tässä olen lähtöä tekemässä kotiin päin. Tässä ja kattelin tätä mestaa täällä, kun tää on ihan jäässä nää. Tää on jäätynyt tää järvi, tai tää uimaranta jäätynyt. Ihan jäässä jää on, tää on jäätynyt. En tiedä miksi on näin nopeasti jäätynyt. Vaikka pakkasia paljon mitään ei ollut, niin se on silti jäätynyt toi mesta. Ihan jäätynyt. Jäätä. Ihan jäässä koko paikka. Ja tossa muutkin, joista fiilisteli, että se jäätyy. Ja tossa meni niin herkku junakuljetus ja transportin vaunujakin oli muutama vaunu siinä ja puita oli tietty letka. Niin meni niin upea yksilö, yksi varjoyksilö, mutta en kerinyt sitä ottaa kameraa esiin kuvaamaan. Niin. Hienon näköistä, kun tää on ihan jäässä tää koko mesta. Ei tää ainakaan silloin tunnu, enää olisi uskonut, että tää jäätyy näin nopeasti. Vaikka pakkasta ei mitään ole ollut, niin tää on silti jäätynyt. Ja jäällä ei ole mitään asiaa tässä vaiheessa vielä tepastelee. Mutta mä sanoin tuossa aikaisemmin, että mä kuvaan sen, jos mä saan heitettyä tuohon jäähän ton ison kiven. Jos mä saan tuohon heitettyä ison kiven, niin mä sen kuvaan sitten sen, että se on sidastettu videolla, kun se kivi lentää sinne, sillä ei morskahtaa. Mä löysin ison kiven, mutta sen pystyi just hyvin nostaa. Se oli sen verran painava, että sen pystyi nostaa hyvin kaksin käsillä. Yhdellä kädellä sitä ei olisi saanut millään ylös. Ei millään yhdellä kädellä heittää. Ja kuvata toisella kädellä kameraa, jos sä kiveä heidät, niin se painoi sen verran se kivi, että en pystynyt kuvaamaan. Kun ei ollut ketään kuvauksia, jos olisi joku muu ollut mukana, olisi voinut kuvata sen, mutta tohon se nyt se mossahti se kivi ja en pystynyt sitä sitten teille kuvaamaan, jos olisitte oottanut, että olisi hieno kuva videolle, kun se mossahtaa ja hitaasti lentää se kivi sinne sillä kaaressa ja mossahtaa. En olisi pystynyt sitä kuvaamaan. Joo. Näin tää on jäätynyt, tää koko lampi tästä, tää uimarantalampi tästä on jäätynyt ja ei olisi uskonut, että tää on näin jäässä. Vaikka pakkasia ei ole mitään ollut vielä. Ja huomennahan se sulaa pois. Kun tulee 6-7-6 astetta lämmintä. Eikö se ole hienoa? Näin. Sortsit ja huomenna vaan sortsit ja aurinkorasvat esiin, että kesä tulee. Ei siitä sen enempää. Mä lähden tästä hipsimään kotiin. Tuntuu, että alkaa kohta kengät kastuun. Kesäkengät kastuu, niin ajattelin lähtee hipsimään kotiin. Ja ei voi mitään, kun taustamusiikkia on taas videolle, jos joku närkäisi, että miksei se ole äänettömällä, kun ei sitä nyt keritty laittaa äänettömälle. Näin. Joo. Ei tässä sen kuule kummempaa, kun tässä ei sitä pausenappia tässä Canonissa, kun Samsungissa on, niin saadaan hälyt pois, mutta ei voi mitään. Mä jatkan tästä kotiin ja se olisi kotiin matka aika ja ei muuta kuin tämmönen ulkoilumeitsi taas jälleen kerran. Eli aivan loistava ulkoilu. Voin sanoa, että nyt on taas niin hyvät ulkoilut ollut, että voin palkita tämän ulkoilun jälkeen itteni pelaamisella. Sillä voidaan palkita joku metropelin kimppuun sitten, kun täältä kotiin pääsee. Samalla voi laittaa näitä videoita sitten eteenpäin, kun siinä on vähän kuvattu yli 60 minuuttia full HD:ta, niin se sitten kestää pari tuntia. Niin siinä menee aikaa, niin pääsen sitten niitä laittaa. Ja näitä pikkupätkiä on tällä Canon Legriallasta kuvattu. Kyllä tässäkin jäätä on, jos ajattelette, että paljon tässä on jäätä, niin kyllä tääkin voi olla, olisiko 5-4 milliä, olisi ainakin, tai olisiko tois 5, yli 5 millin jääkerrostuma tossa, kun sitä tarkasti katsoo, niin kyllä sitä yli 5 milliä on helposti tossakin jääpintaa. Että aika hyvin on täällä jäätynyt, jos yli 5 millistä jääpintaa on tullut tohon, vaikka sitä ei näy millään, kun sä tälläin katsoo. Ei tossa ole paljon mitään, mutta kun sitä tarkkaan katsoo, niin kyllä siinä aika hyvä pinta jääkerrostuma on. Näin, hei. Sen kummempaa, että tästä tuli taas 5/5 lenkki. Ilma on kohdallaan, kaikki on kohdallaan. Ei muuta kuin ulkoilumotivaatio vaan käyttöön ja ei kun menoks vaan ulkoille.
tämmöstä. Nyt on tullut taas semmoset lenkit taas tehtyä, että voin sanoa, että nyt on yllättänyt ittenikin. Ei voi muuta sanoa, että on kyllä yllättynyt, että on näin hyvin päässyt ulkoilemaan. Näin, nyt ollaan taas ulkoiltu, eikä jääty tänäänkään kotiin makaa ja piereskelee. Näin, eikä niin kuin pelailee mitään pelikonetta, kun lähdettiin reippaasti ulkoilemaan. Niin tässä sitä on sitten ulkoiltu ja hyvät lenkit on taas tullut, että voin sanoa, että 5/5. No niin, matkalla kotiin ja matkasta on tullut oikein runsas ja hyvä. Huisaa, täällä on matka jatkuu. Sanotaan, että matka on ollut 5/5. Erittäin loistava. Tämä ulkoilu on ollut niin 5/5 kuin olla ja voi. Ei muuta kuin on kyllä hyvin yllättynyt ittenikin, että on saanut puserrettua kahdesta päivästä tämmöset. Eilen oli lenkkeilyä heti yhden jälkeen, mitä nyt lähdettiin liikenteeseen, lenkkeiltiin mukavasti. Ja nyt tänään 12 jälkeen lähdettiin lenkkeileen. Ai. Nyt ollaan lenkkeilty niin mukavasti, että voin sanoa, että nyt on sellainen 5/5 lenkki ollut tässä. Voin sanoa, että 5/5 tullut lenkille ja kyllä suosittelen näissä ilmoissa lenkkeileen, kun ei voi tietää, koska ne sateet tulee ja on sitä märkää ja sataa niin kuin huomenna tulee, mutta tämmöstä niin mukava jatkaa lenkkeilyä ja tällaista. Niin nyt on niin kahden päivän kunnon lenkit vedetty ainakin hienosti. Man kautta. Voin sanoa, että 5/5. Mä oon kyllä niin tyytyväinen. Nyt on kaikki kohdalla. Ei muuta kun mä jatkan matkaa täällä, niin tällaista. 5/5. Nyt ei ole mitään valittamista.